Namaste ja tervetuloa mukaan tähän keskivartaloa vahvistavaa flow-joogaan. Mun nimi on Diana ja mä pyöritän tätä Dia-jooga-kanavaa täällä YouTubessa. Ja tervetuloa tähän meidän saaristoelämään. Ihana kesä ulkona ja aurinko paistaa aika ajoin tänäänkin pilvien läpi. Ja tää keskivartaloa vahvistava jooga mulle ei ole sama juttu niin kuin toi auringon valo. Eli mä haen sillä semmoista lämpöä ja tahdonvoimaa mun sisään. Eli sitä sisäistä aurinkoa mä lähden herättelemään tällaisella kore-joogalla. Ja tää on ollut mulle aina semmoinen mukava pieni lounasharjoitus. Eli mä tykkään tehdä tätä silloin, kun musta tuntuu, että mä oon vähän semmoinen, että mun usko itseeni on ehkä haihtunut jonnekin tai ei tunnu tarpeeksi vahvalta. Niin sitten tämmönen pieni kiva flow-jooga, joka sitten herättelee sen sisäisen aurinkoa ja saa sut loistaa valolla ja tahdonvoimalla, niin se on just se, mitä tarvitsee. Mä toivon, että sä tykkäät tästä sarjasta ja kiitos, kun oot täällä hoitamassa itseäsi ja joogaamassa munkaan. Merkitsee mulle suunnattoman paljon ja toivottavasti tykkäät. Siis mitäs muuta tähän höpöttävää kuin se, että nauti joka hetkestä ja jos tarvitset pientä taukoa, niin muista ottaa taukoa. Se on sun keho, se on sun temppeli. Kuuntele, mitä se tänään kaipaa tältä harjoitukselta. Me aloitellaan tämän päiväinen harjoitus ihan lapsen asennosta, eli saatte ottaa semmoisen pienen rentouttavan hetken, polvia hieman erilleen, isot varpaat yhteen, kävellä käsiä eteenpäin, lasketaan otsa alas. Ja ihan vaan tämä rentouttava hetki sitä varten, että me halutaan päästä irti semmoisista asioista, mitkä ei ehkä just nytte ole ajankohtaisia, eli nyt kun on meidän harjoituksen aika, meidän ei tarvitse miettiä työjuttuja, perheasioita, parisuhteita, lapsia, vanhempia, mitään muuta, vaan tämä on meidän aikaa vahvistua, notkistua, löytää sisäistä rauhaa ja löytää sitä sisäistä voimaa ja valoa. Niin pyhitä tämä hetki itsellesi, oopas hetki tässä, löydä keho-mieliyhteys. Löydä rauhallinen hengitys. Ja tutkailla vähän itseäsi. Miten sun keho tänään voi? Miten sä voit? Ja mitä sä tunnet, jos nyt? Voit vähän jopa nostaa päätä ja kävellä käsiä hieman eteenpäin, venytellä vähän enemmän vielä sieltä kyljistä ja selästä ja rinnasta. Sitten nostetaan sieltä vähän sen katsetta. Saat tulla täältä eteenpäin, tullaan ihan konttaus, vähän niin kuin konttausasento, mutta pysytään kyynärvarsilla. Polvia vaan lähemmäs ja otetaan lehmäkissa täältä, eli sisähengityksellä sä tuot rintakehää eteenpäin. Ja ulos hengityksellä pyöristät selkää, tuo katsetta napaa. Sisähengityksellä taas rintakehä nousee. Ja ulos hengityksellä selkä pyöristyy. Sisähengitys avaat rintakehää. Ja ulos hengityksellä selkä pyöristyy. Seuraavaksi sisähengityksellä tuut ylös tänne. Tuo varpaat alle ulos hengityksellä nosta lantiota ylös. Sisähengityksen laske polvet lähelle lattiaa. Ulos hengityksen nosta lantio. Sisähengityksen laske. Ja ulos nosta. Laske sitten polvet kokonaan alas
Ja lähde nousemaan ylös käsien varaa, avaa sormia konnalla ja sitten nosta sieltä itsesi alaspäin katsovaa koiraa. Voit vähän sen polkea kantapäitä ylös alas. Tehdään vähän tilaa sinne takareisiin, pohkeisiin, nilkkoihin. Ja sitten lähde kävelemään pikkusia askelia kohti maton etuosaa. Saat jättää jalat lantion leveydelle. Sisähengityksen nostaa hieman ylös, kädet vaikka säärille. Ja ulos hengityksen lähdet laskemaan päätä alas kohti lattiaa. Anna selää vähän venyä. Voit jopa vähän heilutella päätä. Hartiat on rentona, selkä pitkänä. Paina jalkapohja vahvasti alas lattiaa, jalat on lantion leveydelle, kurota käsiä taakse. Vedä napa kiinni selkään ja sisähengityksellä tuu tuoliasentoon. Kädet kurottaa eteenpäin ja ulos hengityksellä alas. Taas sisähengityksellä kädet lähtee kurottaa eteenpäin, vedä napaa kiinni selkää, hartiat alas ja ulos hengityksellä taakse. Vielä kerran sisähengitys ja ulos. Hyvä. Suorista jalat ja ota sisähengitys, tuo kädet ihan kokonaan ylös. Ja ulos, vapauta kädet alas vartalon viereen. Pyöräytä vähän hartioita taakse. Ja otetaan muutama auringon tervehdys. Hengitä syvää sisään, lähde tuomaan käsiä ylös. Ulos hengityksellä vapauta kädet alas. Nosta sisään hengityksellä katse. Ja ulos hengityksellä ota askel taakse lankku. Vahva lankku. Vedä lantiopohjaa ylöspäin, napaa kiinni selkään. Ensimmäisellä kierroksella laske polvet rintaleuka alas. Sisähengityksellä ota koobra. Uloshengityksellä alaspäin katsova koira. Pitkä selkä. Napa kiinni selkään. Käännät sieltä vähän sen kainaloita ojentaja alaspäin. Hengität. Seuraavalla ulos hengityksellä koukista polve, kurkkaat sormiin, ota askel mato etuosa. Laske päätä alas. Sisähengityksellä lähdet tuomaan käsiä ylös. Ulos hengityksellä tuo kädet yhteen sydämelle. Tehdään vielä kerran. Sisähengitys, tuo kädet ylös. Ulos hengitys. Laskeudut alas, suora selkä, vahvat vatsalihakset, sisään hengityksen nosta katse. Ulos hengityksellä astu taakse lankkuasentoon. Tällä kertaa, jos mahdollista, lankusta punnerus, tuot eteenpäin painoa, punnerat alas. Sisään hengityksellä ylöspäin katsova koira ja ulos hengityksellä alaspäin katsova koira. Pysähdy tähän. Vahva kädet. Hengität nenän kautta sisään ja ulos. Seuraavalla ulos hengityksen koukista polve. Kurkkaat sormiin, ota askel mato etuosaa. Laske päätä. Tuo sisähengityksellä kädet ylös. Ulos hengityksellä kädet yhteen sydämelle. Sitten tehdään ihan semmoinen lyhyempi sarja, päästään sinne alaspäin katsovaa koiraa, ota sisään hengitys, eli vinyasa, kädet ylös. Ulos hengitys, eteenpäin taivutus. Sisään hengityksen nostat katseen. Ulos hengityksellä astu taakse.
taas sieltä vahvasta lankusta, lähde punnertavaa painoa vähän eteenpäin, kyynärpäät kiinni kylkiin, sisähengityksellä ylöspäin katsova koira ja alaspäin katsova koira. Pysy vahvana. Nouse vähän varpaille, tuo paino vasemmalla jalalle, nosta sieltä oikea jalka. Tuo polvi kohti oikeata kyynärpäätä. Ylös. Ja kohti vasenta kyynärpäätä. Nyt te täältä pidät ja suoristat se oikea jala tänne vasemmalle. Lähde nostamaan vasen käsi ylös. Pidä. Vatsalihaksit vahvoina. Hyvä. Käsi alas. Tuo vasen, oikea polvi anteeksi rintaan. Ja astu oikea jalka tänne maton laidalle, oikea kämmenen viereen. Punnahda vasen jalka samalle viivalle. Ja istu alas kyykkyyn. Tuo käsiä yhteen sydämelle, hartiat rennoksi. Pysy tässä hetki, jos haluat. Voit vähän sen kokeilla tämmöistä matalampaa kurkea. Sä lasket vaan käsiä alas. Lähet nostamaan yksi jalka kerralla. Testailet. Ja kun oot valmis, palat. Ulos hengityksen, laske kädet. Nosta lantio. Kävele jalkoja lantion leveydelle. Ota sisähengitys, puoli nousu. Ulos hengityksen, laske kädet ja astu oikea jalka taakse. Hyvä. Tuo vasen käsi ylös. Ja nyt me tullaan täältä ylös seläkiertoa silleen, että sä pidät tämän seläkierron. Sä nostat vaan oikea käden lattiasta, kun rotat oikeata kättä eteenpäin. Me lähdetään tulemaan täältä seläkiertoa ylös sillä tavalla, että painan vasen jalkapohja lattiaa, nosta oikea käsi, kurota oikeata kättä eteenpäin, vasen käsi taakse. Hengitä ja sitten pyöräytä kädet. Soturi kaksi, rintakehä linjaamaton oikea kyljen kanssa. Kurkkaat sieltä vasemman käden sormiin. Aktivoi reidet, kierrä sisäreidet ylöspäin, häntäluuta alaspäin. Nyt nosta sieltä vasen käsi ylös, sisään hengites. Ulos hengityksen, lähdet tuomaan vasenta kättä tänne vasemman sääreen sisäpuolelle. Sitten kun tuuliviiri, pyöräytä taas ylös, sisään hengitys. Vasen käsi ylös ja ulos. Pikku flow, alas. Vielä kerran, sisään hengitys. Ja ulos. Sisähengityksellä tuu soturi kakkoseen. Saat tuoda kädet yhteen sydämelle, käännyt eteenpäin. Täältä ota soturi kolmonen, eli paino siirtyy kokonaan vasemmalle jalalle. Pidä kädet ylhäällä. Tää lankkulatio on aika epäkäytännöllinen tähän tasapainoon, mutta ei se haittaa. Pidä. Ja sitten astu jalka taas taakse. Ota ulos hengityksen, oikea kyynärpää vasemman polven ulkopuolelle, paina kämmeniä yhteen. Hengitä. Pala takaisin keskelle, laske kädet alas. Astu taakse lankkuun. Hyvä. Nyt pieni jekku saat, jos haluat mennä suoraan lapseasentoon tai saat mennä sfinksiasentoon. Mutta me tehdään silleen, sä lähdet painamaan lantiota taakse. Samalla lasket kyynärvarret alas lattiaan. Vähän niin kuin alussa tehtiin, pidät tässä. Hengität. Voit astua jalkoja vähän taaksepäin, tulla kyynärvarsilankkuun. Hengität. Laske polvet, jalkapöydät alas, tuo rintakehä eteenpäin. Hyvä. Rinta alas, kädet sinne kylkien viereen ja lähdet työntämään itsesi taakse.
Voit ottaa joko täältä lapsenasennon tai siirtyä suoraan alaspäin katsovaa koiraa. Muutama syvä hengitys tässä. Napaa kiinni selkää, vahvat kädet. Pitkät kyljet, tilaa yläselkää. Lähdetään sitten jatkamaan. Nouset varpaille, siirrät paino oikealle jalalle. Nostat vasemman jalan. Tuo vasen polvi kohti vasenta kyynärpäätä. Ja nosta. Kohti oikeata kyynärpäätä. Suorista vasen jalka oikealle. Ja pyöräytät sieltä vähän tämmönen sivulankkuversio. Käsi ylös. Kiva kylki, tämmöinen vahvistaja. Ja käsi alas. Sitten vasen polvi rintaan. Astu vasen jalka maton laidalle tänne vasemmalle. Ponnahda oikea jalka vasemman viereen. Istu alas. Hyvä. Ja taas sama juttu. Voit jäädä tähän ottamaan semmoista pientä hengähdystaukoa. Jos sä haluat, sä voit laskea kädet alas. Yksi vaihtoehto. Kyynärpäät täältä polvitaipeisiin ja lähdet nostamaan vaan vähän sen jalkoja ylös. Pidät siinä. Tai jos olet harjoitellut jo kurkeen, niin tuut kurkeen, jossa polvet tulee sitten tänne niin kuin olkavarsille. Ja sieltä nostat jalat ylös. Hyvä. Sitten tullaan takaisin kädet yhteen sydämelle. Laske kädet alas. Nosta lantio ylös. Kävele jalat lantion leveydelle. Tuo sisähengityksen kädet säärille. Uloshengityksellä käsi alas. Astu vasen jalka pitkä askel taakse. Hyvä. Otetaan selänkierto. Oikea käsi tulee ylös. Ja lähdettiin taas nousemaan täältä selänkiertoon. Eli kurotat vasenta kättä eteenpäin. Hienosti pidät vatsalihakset tiukkana. Ja sieltä iso pyöräytys, soturi 2. Hyvä, voit asettaa jalkoja vähän paremmin, jos tarvitsee. Hartiat rennoksi. Hengitä. Nosta sisähengityksen oikea käsi ylös. Ja ulos, oikea käsi alas. Sisähengityksellä ylös, teet töitä vatsalihaksilla. Ja uloshengityksellä alas. Vielä kerran, sisähengitys. Ja ulos. Sisähengityksellä soturi 2. Tuo kädet sydämelle, käänny kohti maton etuosaa. Lähde siirtämään painoa oikealle jalalle, soturi 3. Vasen jalka nousee, katse pysyy yhdessä pisteessä. Kierrä vähän sen sitä vasenta sisäreittä ylös, lantio ulkosyrjää alaspäin. Ota askel taakse. Tuo sieltä ulos hengityksellä vasen kyynärpää oikea polven ulkopuolelle. Pysytään tässä. Tullaan keskelle. Kädet alas lattiaa. Taas sieltä lankku. Vahva lankku. Lähde ulos hengityksellä punnertamaan alas. Sisähengityksellä ylöspäin katsova koira. Ja tällä kertaa ulos hengityksellä ihan vaan polvet alas lattiaa, työnnä lantio taakse. Ja sitten pyöräytät jalat eteen ja käydään istumaan. Vielä muutamat viimeiset ihanat liikkeet jäljellä. Seuraava onkin sitten aika hauska. Tossa, jos on nyt yhtään semmoinen samanlainen huumorintaju, mitä tulee hauskuuteen kuin mulla, niin mä näytän yhden kierroksen, miten tää tulee tapahtumaan.
Eli mä ristin mun nilkat näin oikein vasemman päälle. Sitten mun kädet on täällä vartalon vieressä. Mä pyöräytän taakse, mä nostan vähän lantiota. Sitten kun mä tuun takaisin, mä otan täältä navasanan. Mä pidän, mä hengitän ja näin. Eli tää on tän homman juju. Ja me lähdetään tekemään yhdessä. Me tehdään kumpikin puoli kolme kertaa. Ja tää on ihana juokata täällä ulkona, mutta tiedätkö, mulla on koko ajan semmonen fiilis, että jotain öttiäisiä kiinteä, mutta hyvä. Mutta ei se haittaa. Nää on näitä pieniä juttuja vaan. Hyvä. Kädet vartalon vieressä. Aktivoi vatsalihakset. Ja lähdetään nosta lantiota. Tuu alas. Ja navasana. Pidä. Hengitä. Ole. Hyvä. Ja alas. Vaiha puolta. Vasen nilkka. Lähet. Ja alas. Pidä. Navasana. Täältä me voidaan jo tehdä silleen, vaiheta oikein nilkka päälle. Kädet vartalon viereen. Vaiha. Ja alas. Meinas pysähtyä. Ja pitää. Ja vasen nilkka. Lähtee taakse. Nosta. Ja ylös. Alkaa tulla lämmin. Pitää. Meillä on vielä viimeinen kierros jäljellä. Oikea nilkka. Ja lähtee. Ylös. Pitää. Ja menee asento. Navasana. Vähän erikoisversio. Viimeinen kierros. Vasen nilkka. Ja lähtee. Ylös. Aurinko. Ja sieltä se mun sisäinen valo taisi tullakin. Pitää. Hengittää. Puristaa polvia yhteen. Vau, tää oli siis ihan crazy. Ja jalkapohjat lattia. Tuo jalkapohjat yhteen, polvet sivulle. Ai. Ava rintakehä. Jätä ulos hengityksellä eteenpäin, taivutus. Hengitä. Hienosti. Noustaa ylös ja lähdetään tulemaan täältä ylös ja alas. Saat ihan halata polvia rintaan. Hengittää. Hengitä syvää sisään. Yllätys. Ulos hengityksellä nouset sieltä vähän ylös. Suoristat jalkoja ja pidät. Sisään hengityksellä polvet rintaa. Vähän alas. Ja ulos hengityksellä pidä. Nouset vähän ylemmäs. Paina talaa selkää lattia. Ja vielä kaksi. Polvet rintaa. Ja ulos. Polvet rintaa. Ja hengitä. Ja polvet rintaa. Oikein hyvä, se oli kyllä tässä. Käsiä sivulle, laske polvet alas oikealle puolelle. Laske oikea käsi vasemman reiden päälle. Hyvä, pidä hetki. Tullaan takaisin keskelle, vaihdetaan puolta.
polvet vasemmalle. Vasen käsi voi tulla oikean reiden päälle. Hengitä. Takaisin keskelle. Hyvä. Ja sitten vielä viimeisen kerran sieltä jalat alas ja shavasanana. Kädet saat asettaa miten itse tykkäät, joka vatsalle vartalon viereen. Hengitä syvään sisään ja seuraavalla ulos hengityksen päästä itses ihan rennoksi. Anna lattia ottaa sun paino. Hetki näin. Täysin rauhassa. Täysin vapaa. Liikutellaan sitten vähän sormia, varpaita. Päätäkin voi liikutella puolelta toiselle. Tuo sieltä jalkoja yhteen. Korota kädepää yläpuolelle. Hengitä syvää sisään. Ja ulos hengityksellä voit ihan halata polvia rintaa. Ja pyöräyttää sieltä itses ylös istumaan. Oi, ihana. Kiitos sulle. Namaste. No eikä tuonutkin hymyn huulille, sillä semmoista ehkä välillä oli jotain lievää pakokauhumaista hymyä, mutta aika pitkälti erittäin vahvistava ja semmoinen hauska sarja, jonka voi tehdä just oman näköisesti. Mä niin toivon, että sä tykkäät, niin please kommentoi tuonne alas, että mitä olit mieltä ja miltä tämmöinen aika suhteellisen vahvistava flow susta tuntuu, tykkääksä yhtään. Ja kiitos, kun oot täällä kanavalla mun kanssa julkailemassa. Suosittelehan muillekin ja jatketaan yhdessä taas. Kerro mulle, mitä sä kaipaat lisää ja sitä mukaan sitten keksitään, mitä me täällä voidaan tehdä siihen sen toiveen toteuttamiseksi. Iso kiitos ja kauneinta päivää. Moi!